tervetuloa uudelle kanavalle. Kanavan nimi on Pappa pelailee. Tarkoitus on pelata näitä helekkarin kasinopelejä. Eihän nää anna ikinä mitään, mutta ei kyllä paljon tallennellakaan näihin. Nyt on satanen laitettu ja tarkoitus on 50 kiekkaa vettä läpi tästä. Satanen on talletettu. Pannaan pikakierrokset käyntiin. Jos saahan tuplatkin, niin olla iloisia, mutta eiköhän tässä käy kuten aina, että nollille mennään. Siitä lähettää Jammin Jarsila. Joo, purkki meni, oli ja meni. Kymppi on hävitty, hyvältä näyttää. Mansikat pyörii ruudussa, mutta ei kyllä vierekkään. Mhm. 20 meni. Ei voiton voitto. Kohta 30 meni. Siinäpä se 30 ja ei voiton voitto. Elikkä hyvää nuoriso, ainakaan ruvetko pelaamaan näitä pelejä, ei näistä saatana saa mitään. No, taas tuli purkki ja ohi meni. Ei vielä voiton voitto. Kohta 50 euroa meni. Siinä on 50 euroa, ei voiton voitto. Nyt tulee ehkä. Joku pikku luumu varmaan. Appelsiini. Just. Siinä eka voitto, vitona. 50 euroa piti pyörittää, että sai vitosen. Suosittelen tätä peliä kaikille. Kaksi purnukkoa. Ja ei varmasti jatku tämän pitemmin. Oho, saattiin vadelmat. 3 euroa. No, siinäpä se oli. Silti alle 50 olla. Yhtä purkki taas näyttelee tuolla kulumassa. Mutta aina tulla kulumassa, jos olette huomannut. Ei koskaan tuossa keskellä, että ympärillä voisi olla ja yhdistellä johonkin. Se on, vähemmän on paikkoja, kun se on tuolla reunassa. Joo, eipä tätäkään ominaisuutta. Purnukka taas kävi siinä. Toinen. Taittaa olla, että satasella ei pelaile kuin pari minuuttia näitä pelejä. Siltä vähän näyttää. Kyllä. Ehdottomasti tallettakaa rahaa ja pelatkaa tätä Jammin Jarsia. On muuten mahtava peli. En kyllä tiedä, miten näistä voi joku ihminen voittaa. Oho, ne mansikoilla 4 euroa. Pannaan vielä 20 kierrosta tuosta. Ei no kyllä riittänyt saatana, kun tosissaan 2-3 minuuttia ne rahat. Joo. Siinä oli. Saltot on mennyt ja kaikki. Paljon sitä enää voi pelata. Mhm. Sillä lailla. Siinäpä tämän kertan. Katsotaan, jos pannaan lisää rahaa ja tehdään toinen video. Tämä oli tässä. Kiitoksia.